No ei hei, hyvää muunnelmaa. Kaikille tervetuloa seuraavaan venäläisen avauksen C43 muunnelmaa. Tässä on toi edellinen näköjään jo vähän niin kuin eksynyt siihen. Eli venäläinen lähtee tästä edellinen Evis Ratsov 3 Ratsov 6. Ja viime viikolla katsottiin lähinnä näitä lyöntejä tänne. Ja nyt me tällä viikolla katsotaan sitten, jos Valkea pelaa D4, niin mitä sitten peli menee. Ja jos toi yleensä oli tuo ratsulle E5. Ja itse asiassa toiseksi yleisi on ratsu C3, mutta kolmanneksi yleisi on sitten tämä D4, mutta kyllä tämä on melkein 4 kertaa harvinaisempi kuin toi ratsu E5, mutta 20 000 peliä tästä löytyi multa ja on täällä ihan kovia pelaajia. Ja muun muassa nytten viime vuoden maailmanmestaruusottelussa siellä Magnus Carlsen pelasi tällä lailla. Elikkä ihan MM-tasollakin tätä pelattiin. Ja senhän Magnus voitti Valkealla, tosin ne ihan yritti vähän liikaa kaikenlaista hassua siinä. Mutta tässä on nyt silleen vaihtoehtoja. Päällisin puoli on tämä ratsulyö E4 ja E-lyö D4 ne vaihtoehdot. Sitten jos muuten tapahtuu jotain, niin sitten ei ole ihan niin hyvää tämä ollut sitten. Tai niin suosittu ollut nämä siirrot. Katsotaan nyt vaikka toi. Niin, sitten tässä on vielä kolmanneksi on tämä D5. Katsotaan tämä nyt, tämä D5, tämä on ihan jännä. Eli nyt mennään kyllä todella all in ja kaikki avataan ja näin. Valkea voi lyödä tuonne E5, musta lyö taas E4, ja tälle on mennyt pelejä kanssa, täällä on ihan kovia pelaajia. Lähetti D3, ratsu D7 ja näin edespäin. Tämä varmaan voi tulla vähän siirtovaihdoin kylläkin. Eli tuon D7 lyödään ja musta näissä muodemmissa usein pyrkii tehdä sitten pitkään linnoitusta. Eli tästä tulee tämmöistä aika hyökkääväkin sitten voi tulla. Tässä voi musta halutessaan tehdä. No jos peli menisi tälle, että olisi lähetti D6 ja tornitus ja H5, niin nyt me oltaisiin tässä Magnus Carlsen ja Nepomniachtchin MM-pelissä. Tämä H5 on kyllä aika vaarallinen. Tässä pitäisi vaan ehkä tornittaa, mutta siinä vaiheessa Nepo oli sitä mieltä, että ei mitään tasapelejä nyt hyökätään. Ja Harry 5 tuli sieltä. Mutta Dami 7 on ehkä se parempi. Ja Dami voi mennä väliin jo. Sitten tuolla aika tasaisissa peleissä. Ja niin se oli se D5. Sitten tässä tulee E-lyö D4 tässä. Ja sitten usein vedetään E5. Tämä on niin tyypillistä, että jos lyödään tuonne, niin E5 heti perään. Ja Damilö D4 jälkeen näyttää, että Valkealla on jotain kivaa, koska ratsu uhattuna ja on niin kuin hyvä kehitys, niin D5 näissä tulee melkein aina. Sitten lyödään ohjeesta ja sitten tämä ratsu tietenkin se lyö takaisin. Ja tässä on sitten ihan jänniä munelmia. Ratsa C3 on se yleisin, mutta jos tulee lähetti D3, niin sitten tässä voi tulla tämmöinen Dami F6, jos sitä ei tule. Niin sitten voi olla, että Valkea tästä saaneekin ehkä vähän parempaa peliä. Esimerkiksi pitäisi tässä pelata, mutta se on kyllä aika rumaa, että kukaan noita nyt haluaa lähteä pelailemaan. Tälle on mennyt jotakin pelejä. Ja tässä on tämmöinen kiinnitys E5, F4 voi pelata, mutta se voi pelata hieman yllättäen E4. Ja jos peli menisi tällä lailla, niin tämä menee sitten tämmöiseen tasaisen pelin satamaan tämä peli. Ja vaikka musta nyt ei pääse tornittaa, niin ei sitten tässä. Tässä samassa on niin vaarallista, että jos tulee lähetti F5, ja nythän tässä on tämmöinen kivan näköinen uhkaus C2, jos ratsu liikkuu, mutta tietenkään siinä liikkuu, niin torni F8 ja peli alkaa tasasta. No joo, ne oli ehkä vähän pitkä kuin muunnelma, mutta jos tuleekin tähän ratsulle D6, eli me oltiin tässä siis E-lyö D4, E5, ratsu E4, W D4, D5, ohjeista lyönti ratsulle D5 ja ratsu C3, tätä on tullut suht paljon. Täällä on tämmöinen Howell, tuttu YouTube-videoista, ja sitten Rublevski, ja täällä on Padur Jopava pelannut tätä mustilla, ja Dingli Renkin pelannut vissiin mustilla, näin. On jännä tilanne, kun tässä näyttää sitten Valkea saa niin kuin hyökkäystä, ja saisi nappulat mukaviin hyökkäysasemiin, mutta mitäs sitten? H4 ehkä, musta voi palata vaikka H5. Slide tulee B5-teidänä uhata ratsuun, joka taas sit suojaa keskustan ruutuja, niin sitten voi palata ehkä lähti G4 ja
tälle on vissiin mennyt joku peli. Ja vaikka siitä sotilas menee, niin musta voi saada aika kivaa hyökkäystä ja nyt Valkelo kiire vaihtaa noin kuningattaret. Tästä on aika hupaisan tarkka ja hyvä siito. Dami B4. Eli tässä pelataan hyvää shakkiä. Ei haluta vaihtaa, halutaan antaa sen valkoisen vaihtaa. Ja nyt tietysti uhataan, että B2 pitää olla sen kanssa tarkkana. Eli pitää kuitenkin daamit vaihtaa, mutta musta tulee ratsulla. Ja nyt ei parane oikein lähteä tonne, koska sit se jää se ratsu sinne jumiin. Tai ainakin se tuntuu siltä. Sen takia tässä pelissä on mennyt tällä lailla lähetti C4 ja sitten tässä tuli torni AC8 ja peli päättyi myöhemmin tasapeliin. Näin. Aika kivasti musta sieltä hyökkää, mutta tuommoinen A3 tuossa on aika tarkka. Tää on vähän jänniä siirtyä suht tasaisin peleihin. Eli toi oli tosta elyä D4:stä. Eli tässä. Ja nää oli nyt nää D5 ja elyä D4, mutta mennään nyt tähän ratsilyä E4, jossa pääsiirto. Ja tässä, jos tulee D5, joka on toiseksi yleisin, niin sitten taas tuli D5. Ja tää ratsu D2 tuntuu, että valkea voi ehkä saada jotain pientä etua. Musta sinne lyö, valkea lyö sen kuningattarella. On kyllä lyöty lähetilläkin, mutta jos tää on ollut vissiin vähän suositun pitää daami lyö D2. Tässä on kyllä vissiin Firotsa lyönyt lähetillä ja voittanutkin pelin. Joo, viime vuoden marraskuussa Naheria vastaan. Niin tällä lailla. Niin tässä on aika tämmönen klassinen daami G3 ideana tulla tuolta lähetti H6. Toki musta voi aina näistä tuolta kunkku H8kin, mutta voi tuon lähetinkin tuoda tuohon. Niin tässä on aika jännä muodelma tämmönen ratsu D4. Ja jos lähetti tulee E4, niin sitten sitä ruvetaan uhkaamaan. Ja jos se vaihdetaan, niin tässä voi ne valkea saada. Tai ainakin myös tuntuu, että saisi pientä etua täällä H4 jälkeen. Pusketaan sitä niin pitkälle kuin pystytään ja sitten torni tuodaan ehkä joskus. Ja näin peliin sitten sitä kautta. Mun mielestä tässä valkea voisi olla vähän etua. Jos se taas toi lähete tulee tonne vaikka G6, niin sit voi taas tulla H4, jos siihen tulee H5, sitten ratsu E6 hauskasti. Ja nyt täällä on tämmönen aika tarkka lähettelyä H4, tornilyä H4, lyödään E6. Tässä se ongelma, että jos daami syö lähetin, niin sitten daami syö torni. Ja sen takia tulee tämmönen lähetti H6, selkeä siirto ja lähetti E2, ja valkeilla pitäisi olla aika iso etu tässä. Niin tää lähetti G6 tähän H4, niin ei pitäisi vastata ehkä H5, mutta kyllä se kieltämättä tulee mieleen. Pitäisi vissiin vaan pelata jotain ratsa C6 ja antaa ton pelata tähän tyyliin. Niin tässä idea, että otetaan toi ratsa pois suojamasta tuota C2, niin se toi lähetti ehkä pääsi sitä syömään. Mutta näin. Mutta ehkä voisi sanoa helpoimmalla musta pääsee, jos pelaa vaan ton daami D7. Tästä jotenkin lässähtää, kun pannu kakku. Tässä mielellään pelaisi lähetti D3, ei se nyt huono siitä, mutta siinä on se huono puoli, jos kun daami pääsee E6, niin sitten uhkaa tätä H6 ja estää ton lähetti H6. Joten jos se nyt vaikka heti pelaa, niin sitten vaihdellaan ja lähetti F4. Valkeella lähetti pari, mutta riittääkö voittoon, niin ehkä ei ainakaan heti, mutta pikkasen parempi valkeelle. Eli tää voisi olla ihan mielenkiintoinen tämä muunnelma, että jos lyö E4, niin lähti D3 ja sitten eikö siis lyödä E5 ja sitten tulee D5 ratsu D2. Tästä voisi saada ihan jotain mielenkiintoista. Niin toi daami G3 idea kannattaa pitää mielessä. Joo. Se oli, jos se lyö tonne E5. Lähti D3 on se yleisin siirto. Nyt mennään näihin päämuunnelmiin. Täällä on MVL ja Magnus Carlsenin Dakin. Oliko tää nyt se Magnuksen just sama peli vissiin? Eli tässä nyt tullaan siihen Magnuksen pelin siirtovaihdoin. Eli jos tulee ratsu
No, mennään nyt miten mennään. Tässä yleensä siitä on ratsu D7, lähetti D6, ja toi, voisi sanoa lähetti D7 ehkä vähän huonohko. Tässä on se ongelmana, valkea tulee täältä C4 ja toi, senkin toi C6 ei tässä toimi kovin hyvin, kun tota, nyt sitten vaihdetaan tota pois ja jos se lyö, niin sitten valkealla on liian hyvä ja helppo pelata, voi pelata dame C2 ja vuota tuonne H7, ja tässä on lähetit liian hyviä, ratso liian hyviä. Musta ei ole mitään tapaa niin kuin painostaa, että keskustaa kunnolla tässä. Tarjossa on valkealle oikein hyvä asema, niin sen takia ratso F6 on pelattu, mutta tässäkin pitäisi valkealle varmaan jäädä etua. Ratso C3 vaan ja lyödään ja daami B3 tuota F7, sen takia pitää lyödä E5. Ja sitten tällä lailla niin valkealla on iso etu. Tässä on tämän tyyppisessä tilanteessa on ongelma, että mihin tämän kuningattaran laittaa. Tietysti tekisi mielekkäämpää C6 voi ollakin paras, mutta sitten taas toisaalta ongelma tämän ratsun kanssa. Että kai se menee H6, mutta ollaanko nyt siitä nyt niin iloisia, että tuo kunkkuasema menee aika huonoksi. Niin. Tällä lailla, niin tämmöisessä asemassa on valkealla kyllä hyvä peli. Ja valkee ehkä rupeaa kasaa nappulat tänne tälle diagonaalille ja ehkä sitten kuningatartikin voi jopa yrittää kiertää tuolta C4 kautta E4. Niin joo, on tyyppistä suunnilleen. Valkee pitäisi olla hyvä peli. Eli toi lähetti E7, se ei saa mulla nyt oikein semmoista oikein wow-fiilistä. Katsotaan nyt toi lähetti lähetti D6. Ja siihen sitten tornitus C4, niin nyt musta voi lyödä E5 ja tota, pelata tähän tyyliin, niin tämä on ollut aikamoisen polemiikin kourissa aikoinaan tämä asema. Tästä monta sataa peliä ja tota, ihan kovia pelaajia ja täällä on tämmöinen jopa ratsu B4 siitä. Niin nyt tulee aika jänskää muunnelmaa, koska. Nyt täällä olisi suissa A1, mutta sitä ei heti lyödä. Syynä on se, että jos se lyö heti, niin lähti edelleen jälkeen tuo ratsu jää vähän jumiin ja valkeille pitäisi jäädä tässä vähän etua. Ja sen takia tässä on pelattu lähetti F5. No, tornihan ei karkaa mihinkään, mutta me otetaan tuo ratsu C2 paluuruutu tuossa pois. Mutta nyt on suosikin siirto hyvä, joka on G4. Ja tälle on mennyt peli muun muassa Garry Kasparov vastaan. Anandia vastaa, Garry Kasparov vastaa Timman. Ja myöskin Timman vastaa Jusupov pari peliä. Että tota, ja tää pitäisi olla, siis tässä on vissiin virhemenettori G6. Koska valkea tulee niin hyvin toi F4 F5. Sen takia pitäisi vaan lyödä se pois, mutta sitähän toi lähti pääsi E4, mutta nyt me saatiin tuossa toi G4 sotilas pois kuitenkin. Mustalla on tässä tapa tulla täältä. Ja toi ratsu siinä ja siinä tippuuko, mutta ei se taida ihan tippuu. Ja tässä on kyllä aika paljon pelejä tästä asemasta. Kyllä pitäisi jättää periaatteessa valkeille etu. Ja valkeille tässä on pärjännyt aika hyvin, etenkin tästä ratsu D2 muunnelmassa on pärjännyt hyvin. Tästä on tota vielä semmonen 140 peliä, josta on Kasparov, Anand, Juria peleissä, niin aika kovia pelaajia on pelannut tällaista muunnelmaa. Tää on vielä vissiin, miltä sen pitäisi valkeille jäädä vissiin etuun kuitenkin. Niin tota, näin. Aika mielenkiintoinen olisi tää lähetti D6 muunnelma, eli mä vielä kertauksena katsotaan tää. Eli tää daami C2, ratsu B4 muunnelma. Että sitten G4 ja jos se sitten syödään, niin sitten tulee jänskää muunnelmaa. Näin. No, tää oli tää lähetti D6. Tämä lähetti D6, mutta jos tulee ratsu D7, joka on kaikista suosituin, Niin sitten se lyödään ja tehdään tornitus yleisesti ottaen. Lähetti D6 ja C4 lähdetään täältä hyökkäämään. Ja
Tää on aika tyypillistä tässä. Venäläisissä usein se sitten vaan suojataan. Onhan se niinku mahdotontakin lyödä, koska tää ratsu pitää suojata tosta. Niin suojataan vaan ja tota... Daami H5 nyt on kiva pikku mattiuhkaus. Ehkä sitä ei huomata. Kyllä nää on huomannut. Tästä on vielä 1200 peliä pelattu näin. Ihan kovia pelaajia täällä on. Tää viime aikoina erittäin hyvin pärjännyt eri Gaisi on pelannut tällä lailla. Ja muun muassa ja näin. Mut täällä on toisessa sotilassuissa, mutta sen jälkeen musta saa sitten vähän korvausta. Ja tota, tästä menee aika jännäksi tää muunnelma. Tää on hyvä osata pelata aika tarkkaan ja hyvin. Ja tällä lailla on mennyt 8 peliä vielä. Ja vaihdetaan vähän nappulaa A5 ja 8 peliä on mennyt tälleen ja tietokone sanoo tasa-asema, eli ollaan hyvin tasaisissa merkeissä. Okei, meni aika nopeasti taaskin, mutta saatte ehkä vähän sitä juonen päästä kiinni, mitä tässä yrittää tehdä. Näin. Ja nyt mä vähän mietin, että niin, tässä lähetti D6 sijaan, niin on tämmönen kuin Daami H4 muunnelma. Tää on ihan mielenkiintoinen, hauska, kiva, kun on muunnelma, jossa voi ottaa kuningattaren peliin. Niin tätä on pelattu suht paljon vielä. Ja G5-siirtoa on pelattu melkein 700 peliä. Tässä on vaan mulla ainakin vähän se, että mitäs tässä musta meinaa tehdä. Okei, yksi idea voi olla, että lähti G7 ja painostaa D4. Mutta mitä sitten? Niin tota... Niitä lyödään. Lähetti B5. Tää menee aika taktiseksi ja vaikeaksi, jos tota... Pitäis pelin aikana miettiä, niin voisi olla, että miten nää nyt oikein meneekään. On tämmösiä aika yllättävänkin näköisiä siirtoja. Uhataan vastavuoroisesti näitä upseereita. C6 tässä oli vaarana, että toi daamia lähetti uhkaisi tonne B7 asti. Niin sen takia tällä lailla, jos peli menee, niin musta on valmis antaa tästä upseerin. Tai siis tämän laadun takaisin. Daami C3, tämä on ihan opettavainen tilanne. Koska nyt voisi ehkä tehdä mieliin, niin kun, että rupeisi tuolla, kun on toi lähti suojamaton, niin miksi me ei pelata torni G4. Se on huono, koska daami on viiden jälkeen, niin täältä tullaan aika vaarallisesti. Täällä on kuitenkin tää lähetti johon 3 siito, mitä voi aina pelata. Niin tota, nyt tässä valkeilla säilyisi toi tummarotunen lähetti, joka on sitten vähän vaarallisempi juttu. Tosin se voi vaihtaa. Tää on tämmönen asema, joka pitäisi olla valkeille kyllä parempi. Onhan sillä nyt sotilas kuitenkin enemmän. Eli toi torri G4 ei ole hyvä, vaan siinä pitäisi vaan pelata tota, ehkä vaan A6 ja antaa sen lyödä toi tummarotunen lähetti, jos haluaa. Sitten ollaan hyvin tasaisissa vesissä. Ihan mielenkiintoinen toi daami H4 tossa. Lähetti D6 sijaan. Okei, me vähän taaksepäin katsoin, että oliko tässä nyt suunnilleen kaikki tärkeät muunnelmat käyty. Kyllä ne vissiin oli. Ja voidaan tässä lopussa sitten kääntyä tuohon yhteen esimerkkipeliin, joka tänään on Pono Mario vastaan Vasili Ivanchuk. Molemmat tosi kovia pelaajia. Pono Mario oli joskus jopa hallitseva joku maailmanmestari tai jotain, kun oli jotain liitto-ongelmia Fide ja muiden kanssa ja tää oli semmoista nopeita sakkia, niin hän pärjäs silloin vissiin jossain aika hyvin. Mutta tää on pelattu vuonna 2012 tuolla Israelin Eilatissa. Niin tota, tätä D4 toki on. Lyödään DE5, lyödään lähetti, tai tuo ratsas C3, tää jo ihan niin yleinen siito. Mut nyt taas pitää vaan rätiä, että torjentusta tuu tekemään, koska silloin valke tekee yhden siirron matin. Ja valke kyllä voi tehdä tornituksen ja musta tekee pitkän. Ja nyt valke rupeaa avata keskustaa. Tää on aika pitkä, tiukka peli ja hyvin tasasta pitkään. Täällä ollaan hyvin tasaisissa merkeissä. Musta haluaa vaihtaa kuningattari, valkeinen sanoo kiitos ei. Ja musta taas yrittää vaihtaa, valke sanoo kiitos ei. Ja valke yrittää nyt sitten... Musta näyttäisi olla pientä ätäkkiä kuningaspuolella, mutta valkeilla on tavat sitä neutralisoida. Ja nyt, tuossa uhattiin nyt tota
lähetin siirtoa ja sitä kautta jotain paljastuksia, niin tuli Daami H5. Niin tota, kone sanoi koko ajan lailla tasa-asema. Tässä tulee tämmöinen aika tiukka tilanne. Täällä musta pelastui sieltä on G3 ja valkea päättää. Ja varmaan kannattakin pelata H3. Nyt tässä se, että musta on ainoa hyvä olenkorsi on se, että valkeen kunkku on jumissa. Muuten valkeella on kyllä tässä aika hyvä peli. Ja pitäisi olla valkeella etua. Valkeen voi aina pelata tuon D5 ja uskaltaako musta koskaan lyödä tuonne E6. Eli se on hyvä kysymys. Mutta tota, B6, Daami D4, F6 ehkä vähän uhataan. Ja tässä on tällainen ihan mielenkiintoinen muunnelma. Lähtölle E6, Daamille D5 vaihdetaan. E7 lyödä F6, ratsas C5. Tässä on se, että voidaan tulla tuonne alariville tarvittaessa. Ja valketornihan ei voi oikein. Tai pitää koko ajan varoa, että musta ei tee alarivimatti. Eli kun kohyen jälkeen, niin pitäisi olla valkeilla tässä etua. Mutta tässä pelissä tulikin tuommoinen lähetti A6. Torni F4. H4 on jossain muunnevassa suissa. Musta yrittää vaihtaa kuningattaria ja tekeekin sen suut pakottavasti, koska tuossa on tuo kiinnitys. Ja torni C4. Nyt olisi pitänyt pelata tämmöinen ja opettavainen. Eli tässä on nyt tämmöinen tilanne, että tornit pitäisi olla aktivoituu. Kummalla saa paremmin tornit aktivoituu, niin hyvä. Ja jos valke joskus menee sotilaalla eteenpäin tässä tällä ED-sotilaalla, niin jos musta saisi tuon torni tänne kakkosriville, niin sitten se saisi tuon lähetin B7 ja pääsi uhkaan tuonne vaarallisesti G2. Ja tässä onkin tämmöinen muunnelma, että tornin B8 tulee tuo D6, D7, niin blokataan se sotilas. Valke saa tuot kyllä sotilaan, mutta tämän jälkeen niin tästä nyt pitäisi tulla mukavan sopuisasti tasapeli. Eli tässä nyt tulee tasapeli vaan kakkosrivin shakeilla. Eli tuo torni B8 olisi ollut varmaan tässä hyvä. Sen sijaan tuli C4, eli musta yrittää nyt pitää sitä C-sotilasta elossa. Mutta valkeen kuningas, se on oikeastaan ainoa upseri, joka tässä valkeella voi nyt liikkua, niin on tulossa sitten pysäyttää sotilaita. Ja sehän on hyvä tulla sillä peliin, koska sitten jos sitä alarivin mattia, ja molemmat haluaa tuoda kuninkaat tuonne vähän jopa huvittavastikin. Tässä on niin sidottu vähän molempien nappulat. Nyt oli valkeen torni valmis lähteä liikkeelle, mutta myöskin mustan torni lähti nyt sitten B-linjalle. Ja valke yrittää tulla täältä kautta seiskariville. Ja musta sen estää ja D6 tuli. Tässä olisi ehkä voinut sen pelata torni D1 ja yrittää sitten puskea sitä sotilasta eteenpäin mahdollisesti. Tosin siinäkin voi musta sitten blokata halutessaan. Valke tässä selvästi halusi pelata tasapeliä. Pelas D6 ja vaihdatti ton C-sotilaan tuohon, tai oman D-sotilaan C-sotilaaseen. Mut nytten, kun mustan olisi pitänyt tulla kunkulla B7 ja tässä voi vaihtaa halutessaan tornit, niin tää on ehkä sellainen, mitä musta ei tykännyt tästä, koska ainoa, joka tässä nyt voi voittoa yrittää, niin on kyllä valkoinen, vaikkakin tää kyllä pitäisi olla tasapeli, johon tässä nyt nappulat tasa, mutta valkeen kuningas on paremmin, eli torin loppupelässä on hyvin tärkeää, että on noin omat kuninkaat paremmin. No nyt tuli virhe, kun tuli D8, ja nyt tässä valkeen saa tornit erittäin hyvin peliin. Musta vissiin sitä vähän aliarvioi. Ja tässä olisi kiva tehdä toi tornisakki, mutta tietenkin tässä on toi torni suissa yhdessä rajaa, eli se otetaan sieltä vielä suojauksia. Nyt pitää mustan tulla tornilla taaksepäin. Ja tää on nyt valkeen aika iso etu, koska täältä tippuu noita sotilaita sitten aika lailla. Ja täältä kyllä musta näyttää saavan jotenkin shakkeja, mutta valitettavasti ne ei kyllä nyt sitten auta, koska valkeella on torni C2. Vaataan tuot mattiin. Ja vaikka musta aika kivasti nämä tornit tässä kutos- ja nelosrivillä, niin jos joskus shakkaa, niin valkea kunkku lähtee karkuun joko F4 tai F6 kautta ja sakit sitten loppuu jossain välissä. Niin tää on valkeelle liian hyvä asema. Jos tulee kunkku G8, niin sitten mä tekisin varmaan näin. Ja valkeen pitäisi olla matkalla kohti voittoa. Elikkä ihan hieno voitto.
Ruslan Ponomariovilla Vasili Ivatsukista vuonna 2014. Eli tällaista nyt venäläisistä. Ja nyt tässä venäläiset alkaa olla käytynä. Eli tässä, eli jos kiinnostaa Ratsula E5-muunnelmat, jotka on nähnyt, katso viime viikon muunnelmaa, ja tämän viikon tosiaan tuli tätä D4-siirtoa. Eli näyttää ihan pelikelpoiselta systeemiltä, mustalle edelleen, ja tarkkaan pitää tietysti molempien pelailla. Kiitos, kun olet siellä, muistakaa sitä peukkuja, se on se peukku tykkään nappi siellä, niin sitä saa painaa. Kiva, kun olette siellä, ja ensi viikolla jatketaan sitten C4-nelosen maailmaa. Siihen asti, moikka moi!